No niin, morjens. Nyt ollaan täällä Litokairassa ja tarkoitus 4 päivää hiihellä täällä näin. Lähdetään tästä eteläpuolelta tämmönen kuin Kaljatie, niin tästä pääsee näppärästi suoraan suolle. Ja nyt on messissä työkaveri Marko, niin ei tarvi yksin olla tälläkään reissulla. Mutta eipä siinä, lähdetään katsomaan mitä tästä tulee. Niin. Joo, lämminhän täällä tulee, kun on vaan astepakkasta. Pahemmin tuulekaan. Eli tässä aika Litojoen vartta mukaillaan, tai tässä nyt jonkun matkan päässä, mutta sen suuntaisesti mennään. 3 tuntia tässä peliaikaa. Tai niinku valosaa, niin katsotaan mihin päädytään. Täällä saa onneksi leiriytyä mihin lystää, niin ei oo siitä murhetta. On kyllä hienoa olla täällä heti suolla hiihtelemässä. Joo, eli nyt oikeastaan ekaa kertaa kunnolla testissä tämmönen aisaveto. Eli tuli ahki ostettua toinen. Ennen oli se parispulkka ja nyt on tommonen somas tuolla perässä. Ja aina ennen mennyt naruvedolla ja nyt on sitten vähän totuttelua näihin aisoihin. Onhan tää vähän tämmöstä nytkyvämpää, mutta sitten taas seurailee hyvin perässä ja semmoista. On mulla nyt naruukin mukana, että saa silläkin vetää, jos ei jaksa aisoilla. Tää on kumminkin suurimmaksi osaksi suota, niin naruveto olisi hyvä. Mutta katsotaan. No joo, pieni juomapaussi. Varmaan joku 2 kilsaa saatettiin tulla. Kaakaot testissä taukojuomaksi, aina ennen ollut jotain elektrolyyttejä. Kotona keittelin lämpimät kaakaot, niin jos ne vähän paremmin maistuisi. Matka jatkuu. Nyt tässä järve tai lamme jää yli hiihellä. En nyt muista kumpi tää oli. Mutta joo, saa kyllä katsoa nuo ojapaikat, että mielellään kiertää ne. Taitaa olla sulana melkein kaikki. On aika leuto talavi. Tuollakin näkyy tuo ojan suu, niin siellä näkyy vähän sulaa. No joo, nyt tulee ensimmäinen tämmönen vähän ryteikkökohta, mistä katsotaan pääsis helpoiten läpi. Tuo on kyllä komiaa maisemaa täällä. Aivan samperisti näitä keloja ja hienon näköistä. No niin, päästiin taas vähän avarammalle maalle. Joo, yllättävän
Tuommoista ryteikköä oli, vaikka kartasta kahtoi, että se on vaan metsäsaarekkeen välissä suota, niin se olikin tosi metikköinen tuo suo. Ja nyt sen verran vähän suunnitelmia muutettiin, että lyhennettiin päivämatkaa. Pyritään tonne johonkin Ahkiomaa nurkille yöksi. Sinnekin vielä pari kilsaa matkaa. Kello lähentelee jo 5, niin saa sitten rauhassa. Niin. Saa vähän rauhoittua tälle päivälle. Kyllä sitä kerkee vielä hiihellä. No joo, ruvetaan lähestyy leiripaikkaa. Hiihellään tohon johonkin mehtänlaitaan ja pistellään leiri pystyyn. Yllättävän vähän tahkeampaa ollut ehkä tää hiihto, mitä oli ajatellut, mutta ei tää nyt paha. No niin, päästiin leiripaikalle tähän Ahkiomaa kupeeseen. Tässä onkin ihan hyvän näköistä mehtää. Samaa minne tarpii heittää. Tai mihin nyt päätyykin. Mulla on riippumaton majoitus, mutta kyllä mä ajattelin pelkän tarpin laittaa täksi yöksi. Joo, ja hyvä tässä mehtärajassa, niin ei ole niin hirveästi tällä lunta, niin helposti näkyy oksia, niin löytyy poltettavaa niistä sitten. Saa notskit tehdä. Joo, on kyllä komian näköistä mehtää. Ja siellä on suota sitten. Itse tykkää auringonlaskuja kuvailla, niin ollaan täällä vähän pimeennossa sen suhteen, mutta se oli luvannut kirkasta yötä, niin ehkä saa tähtitaivasta vähän kuvailtua sitten. Mutta ei se mitään, ainakin päästään leirielämää viettämään, sehän se pääasia. Ruvetaan kahtelemaan nyt oikein paikkaa. Joo, siihen päädyttiin laittaa nyt sitten yhteinen tarppi. Itellä olisi ollut riipparimajoitetta ja kaverilla kanssa omaa tarppia, mutta ajateltiin tämmöisellä ihan simppelillä systeemillä lähteä. Se on kirkas, tuuleton pakkasyö tulossa, niin sehän on mukava tässä nukkua. Se on jotain 10 astetta luvannut. Ja tässä varmaan pitäisi keksiä kauheasti kaikkea höpöttelyä, niin kaveri kerkee kato kaivaa munkin puolesta sitten. Mutta ehkä varmasti Jannellekin riittää puuha. Joo. Kyllä täällä vaan, ei täällä saappaa varsinkin joka paikkaan riitä. Joo. No hyvä, että tää on säädösnä sillä, että riittää vähän varmaan. No joo, kyllä. Ja niin meitä vaan tiitä sitten. Niin jo. Ja aika nopsaa vetää tää kumppari kumminkin. No joo, aika hulppeet tilat saatiin tähän kyllä. Kyllä siihen 2 miestä mahtuu ja jää hyvää hajurakoakin. Joo, vähän tampattiin ja lapioitiin ja tamppailtiin. Niin jätetään kovettuun, käydään vähän lenkkiä ehtimässä oksia tuolta noin. Jos sais jonkun sortin nuotiot väsättyä tähän näin. Jes, kyllä kelepaa. No niin, tässä rupeaa pikkuhiljaa niin kuin helpottaa. Saatiin oksia kerättyä kasaan ja
mukaan hyvä leiri tähän laitettu. Heti kun koe maattiin, niin se on kenollaan tonne alaspäin, mutta käännetään sitten päät tänne toiseen suuntaan. Ja eihän se on reissu mikään ilman olutta, niin mulla oli tää sama nimihirviö mikä viime reissulla. Champurrado. Tämmönen oikein tuju laakeri. Nyt on kyllä aika ottaa pienet sille. Pienet sille. No niin. Joo. Kyllä se vaan kelepaa tässä, kun tässä vähän tuntuu välillä, että on niinku töissä ollut, kun No joo, nyt oikein on hommiin joutunut. vähän niinku ansannut tämä jo. Eiköhän me ruveta nuotio virittelemään. Kyllä. Joo, ihan hyvinhän sitä oksia tuolta löytyi. Ja oikein tämmöstä tervasta, niin tää on kyllä yksi maailman parhaita hajuja, mitä löytyy. Niin pitäis palaa iloisesti. Aika nätisti se kyllä lähtee. No ei muuta kuin lisää puuta. Tuossa on tommoista silippua, jos haluaa sinne heittää. Kyllä se iloisesti palaa kyllä. Kieltämättä. Nätisti se lähti vaan. Joo, ei siinä paljon tarvinnut sytykkeitä kyllä väännellä. Tervaksen voima. Joo. Joo, se kyllä ihtiä harmittaa niin paljon, kun ei niin kuin ympäri Suomea saa tätä tehdä. Se olisi kyllä niin hieno niin kuin tuolla kotiseudullakin tehdä, mutta aina joutuu Keski-Pohjanmaalta ajella sitten johonkin Pohjois-Pohjanmaalle tai Lappiin, että Joo, saa tätä harrastaa. on se pieni kynnys, että Tää on se jotenkin vaan niin hieno, että niin tarppimajoitus ja avotuli, niin siinä on jotain semmoista. Varmaan joskus 12 maissa käyty pizzalla ja kello on nyt varmaan 8, niin ja evästä on mukana enemmän kuin laki sallii, niin pitää nyt ruveta tuhoon näitä eväitäkin pois. Vetää sitten niin sanottu kumipizza, roiskeläppä, mikä nyt lieneekään. Pikkusen vielä näin kun vaelluksen alakutaipaleella, niin vähän hakee tavarat paikkaansa. Ei ihan ykkösellä tuu tiedä, että missä mikin tavara on, mutta tämähän se kelloissa on. Tässä, niin sulla on joku kello kädessäkin. 10 eli 9. Joo. No ei se varmaan, että sä hetken istuskelee. Eli pari tuntia. Sitten koisi. Joo, voi se ottaa nukkumatta houkuttelee tämän aika hyvin. Joo. Mutta ei sitä vaan oikein malta hirveä liian aikaisin lähti. No ei. Veitsit painuu pehkuihin pikkuhiljaa. Katellaan aamulla lisää.
Hei huomenia. Täällä heräilty uuteen aamuun. Pikkasen oli kylmempi mitä ennusteet näytti, että 15 pakkasta. Hyvin täällä pärjännyt. Bensakeittimet ja pikkunuotiot tohon tehtiin. Aamusekoilut käyntiin. Joo, tää on melkoista sekoilua taas aamutuilla. Tuntuu ettei saa oikein mitään aikaa. No, sitä on melkein 3 litraa nyt vettä valaamina pulloissa, niin paistellaan leivät tässä näin ja juo toinen kuppi kahvia. Lähdetään hiihtelemään. Aurinkoinen päivä on tiedossa. Sitten tuossa, että yön päälle rupeaa sataa lunta ja pitäisi melkein vuorokauden sitten sataa enempi tai vähempi. Niin. Ja oli jopa jotain jäätävää tihkua tuonne ensi aamuyönä luvattu. Pikkuhiljainen kamakki siitä menee vaan kasaan. On nätti keli, aurinko paistaa ja kun on pakkanen ollut yöllä, niin on vähän parempi tää hankikanto tässä näin. No joo, matka jatkuu. Ensimmäinen etappi on Iso Äijöjärvi. Mennään sinne ja sitten siitä sinne Litjon kämpälle päin käydään katsastaa miltä se näyttää. Ja siitä sitten mahdollisesti ehkä eteenpäin johonkin leiri sitten, mutta katsotaan miten suksi luistaa. Joo, eli lähemmäs 3 kilsaa ollaan sitten hiihelty. Ja ei tää yhtään sen kevyemmäksi muutu vaikka kuinka yrittää. Hikistä homma. Koittaa vähän paussia pitää. Kaakaota juu. Pienet sille vaan. Jaa, täällä on muitakin kulkijoita. Tuoreet jäljet. Joo, en tiedä, tosi nahkea kyllä hiihtää. Kauhean raskasta. Ei taho oikein luistaa ahkio eikä suksi. Saa nähdä mihin jaksaa tämmöisellä luistolla hiihellä sitten. Joo, eipä paljon taas jaksa kameraa asetella tonne jonnekin ja hiihellä mukaan sitten ohi. Tässä on ihan tarpeeksi tekemistä ilmankin. Ehkä te pärjäätte ilman semmoistakin materiaalia. Onneksi on tuo kaveri, ketä voi kuvata, että näyttää vähän hiihtämisen mallia. No niin, siinä on Iso Äijöjärvi. Pidetään tässä jossain ruokapaussi. Joo, ja ehkä ollaan kutakuinkin sitten puolessa välissä päivämatkaa. Tällä kelillä nyt ei kyllä... No joo, ei nyt valiteta aina, että ei tällä kelillä jaksa. Varmaan keli kun keli, niin ei sitä jaksaisi.
No joo, hieno järvi. Varmaan kesällä hieno. No niin, hiiheltiin sittenkin tänne järven toiselle puolelle vielä. Niin nyt pidetään hyvää ruokapaussia. Kyllä sitä meinasi ihan energiat loppuakin. Tosi tahkeeta. Korpitkin vaistoa, että täällä on väsynyttä miestä. No niin, ruokatermarissa Italian pataa. Katsotaanpa miten on tekeytynyt. Tiedä yhtään onko liikaa vai liian vähän. Vähän näyttää tossa liian vähän nestettä. No ei ihan jeestä onkin. Joo, aivan hyvä. Joo, nyt tuli vähän ikävä vastoinkäyminen. Rakkojalaka tuonne varpaitten väliin. No jännä, ei oo ennen hiihtohommissa tullut, mutta ei sitä hiihtäessä huomannut ollenkaan. Nyt kun pysähtyi, niin rupesi vähän vihilomaan sitten. Onneksi on rakkolaastari. Toivottavasti pysyy vaan. Aika tämmönen iso on kyllä. En tiedä, olisiko sitä pitänyt leikata pienempi palanen, mutta ei nyt jaksa. No niin, taas hiihellään. Sinne Lition kämpälle suunta. 4 kilsaa matkaa. Varmasti johonkin siihen jää lähistölle sitten yöksi. Ihan sopiva päivämatka siinä sitten. No joo, nyt löytyi tommonen hento jälki, niin veikkaisinpa, että on Retkessä kanavan Miika jälki. Se oli täällä pari päivää ennen meitä hiihtelemässä, niin kuulemma täällä samoilla suunnilla ollut sitten kanssa. Ei muuta kuin terveisiä sinne Miikalle vai. Miikaltakin täältä tulee video, en tiedä kumpi kerkee ensin julkaista, mutta käykääpä sekin kahtoo. Kyllä tarkenee taas. No niin, taas kaiken näköistä jälkeä. Olisikohan tää yksi sitten vaikka saukko, kun se välillä mennyt mahaa myöten. Mä en tiedä, onko se liukunut vai mitä se on, mutta sitten joku pienempi tossa. Joo, sitä vaan miettii, että minkälainen kuhina täällä käy kesällä. Varmaan pirusti kaiken näköisiä lintuja. Tosi laajat nämä suot ja ei paljon varmaan ihmisiä täällä mee. Täytyisi joskus tulla sulamaa aikaakin vähän ihmettelee. Noita metsäsaarekkeita pitkin menisi sitten jotain laitamia. No joo, siitä tupaa olisi kohta tonne metikköön päin.
No niin, se levitti. Se oli ihan sopiva päivämatka tähän. Vai mitä sanoo Marko? Joo, aina tos äkisin voinut vääntää sen muutaman kilometrin lisää, mutta otetaan nyt vähän iisistä ja päästään nauttiin päivässä. Kyllä, onneksi ollaan samoilla linjoilla. Joo, on tässä vielä kuitenkin pari päivää hiihtopäivää. Joo, kerkiää hiihellä. Joo, se tuo ihan kiva. Oho, napakka ovi. Joo, tässä on oikein tämmönen eteistila. Eikös tämä toimi? Noin. Joo, kyllä. Niin se oli tämä tupa, joo. Nähdään nytkin jollain videolla. Aivan kiva. Ei tää lämmin oo kyllä. Ei täällä oo ihan hetken kukaan ollutkaan. Tai niin kuin ainakaan viime yönä. Ja kahtokaa, siinä on kyllä esimerkillistä toimintaa. Kyllä heti niin hienot kiehiset kolla ja voi kelepaa. No niin, tekeepä kutaa vaihtaa kuivat vaatteet päälle. Joo. Kamiina laulamaan. Joo, pitääpä katsoa, että se voi olla, että jos ei porukkaa tähän tuu, niin nukkuu tässä tuvassa. Kyllä se kumminkin kutsuu, niin lämmin tupaa sitten nukkumaan. Mutta aika näyttää. Hyvinhän tähän kyllä mahtuu. Tosi iso tää laverikin, että jos on tuossa riippari teillä mukaan, niin tässä on hyvä riipparimaasto. Semmosta. Pannukahvit keiteltiin oikein. Molemmilla sattuu olemaan kiflareitakin täällä. Ainakaan tää ilous muutu tästä pikkuhiljaa. Joo, eiköhän. Jänskätään vaan saa joku kaverita tänne sitten. Joo, se kyllä vie yllättävän nopsaa tuo pelkkä mobiilitatauksen, yrittää hakea verkkoon. Ylsi läpi. No niin, hyvä. Oli Kaira kaverilla mukana, niin helpottaa vesihuoltoa kummasti nyt tässä. Joo, se vaikka niinku tuntuu, että se huopavuori ei olisi niin kostia. Niin. Siitä se sitten huomaa, jos nukut pihalle, että aamulla heräät, niin on vaan koppurat. Joo, se on sitten kiva edita. Joo, voisin vähän näytellä tätä reittiä, mistä on tultu, eli tuolta lähettiin. Sitten jotakuinkin hiiheltiin tuolta noin ja tuonne noin ja oltiin jossain tuolla se ensimmäinen yö sitten. Joo, sieltä hiiheltiin sitten tänne näin ja täältä sitten tultiin tätä laitaa ja nyt ollaan täällä. Huomenna sitten olisi tarkoituksena täältä lähteä hiihtelee. Näin, ja tuolla tuo Litokaira porokämppä käydään se kahtoon. Ja sitten jos siitä vähän jaksaisi vielä hiihellä eteenpäin. Sunnuntaille sitten pitäisi olla täällä autolla sitten kohtuu hyvissä ajoin. Niin jos pääsisi johonkin tänne näin vaikka yöksi, niin se olisi bueno. Joo, iltapastat tässä ja Markolla nuudilit. En mä tiedä miksi mä sen kerroin, mutta On tärkeä tieto. joo.
Aika hyvin tässä kyllä väsyttää, sen verran oli rankka tuo hiihtopäivä. Niin pääsee tänään ajoissa nukkumaan sitten. Huomenna ehkä ajoissa hiihtelee. Oliko se huomenna tarkoitus semmonen reilu 10 hiihtää sitten? No joo, no ei 11 kilometriä se taisi olla kartan mukaan. Joo, että päästä hyville asemille sitten sunnuntaita varten. Pieni kysymysmerkki tuo keli, että se oli 0 pintaa luvannut siihen päivän päälle ja sitten lunta sataa. Saa nähdä minkälainen luisto on. No niin, huomenta. Täällä aamusekoilut on jo hyvässä vauhdissa. Täällä on jo aamiaiset nautinnassa ja on vesiä ja ruokatermareita täytelty ja tämmöstä. Lunta tossa oli tullut aika hyvin yöaikana. Useampi sentti. Ja vähän pikkusen tuntuu niinku nuoskalumeen päin olevan. Toi pitää olla ihan hyvissä ajoin kello nyt 8. Niin vetää munat ja pekonit naamaan, niin eiköhän sitä jaksa hiihdellä. Kahtoo miten se rupee luistaa. Nyt niinku suunnitelmat olisi sitten porokämpän kautta ja vähän eteenpäin, mutta kahtellaan mihin nämä tilanteet kehkeytyy. Monesti vähän elää. Joo, aika hyvällä mallilla ollaan ja suhteellisen ajoissakin. Se on nyt plussaa sitten luvannut. Tässä nyt onneksi on vielä pakkasella. Mutta... Joo, runoillaanpa vieraskirjaa vielä jotain. Täällähän onkin tuttuja. Se Retkessä kanava Miika. Joo, laitetaanpas joku tarinat sinne sitten. No niin, matkaa lähetti. Mennään hetki tätä eilistä uraa ja siitä sitten erkanetaan toiseen suuntaan. Joo, eipä montaa 100 metriä päästy. Aletaan suksihuoltoon vähän. Rupeekin nyt jo tarraa kiinni. Pistetään vähän jotain voitehia pohjaan, niin jospa se siitä. Joo. Tahkea päivä tulossa. No ainakin hetkellisesti auttoi. On tässä nyt päästy jo muutama 100 metriä ja ihan ok menee. Joo, eipä sitä juhlaa kauan kestänyt. Nyt taas tarrautuu suksen pohjaan. On työlästä. No, pikkuhiljaa. Joka metri lähempänä autoa sitten. Huomenna onneksi on parempi hiihtokeli. Joo, toistaiseksi tässä suolla ainakin on hyvää hankekanta, niin
Testataan kävellä vähän matkaa. On tää nyt kevyempää kuin puoli metriä lunta suksen pohjassa. Ei tää, vaikka vastustaa, niin yllättävän hyvä fiilis. Kokemuksiahan nämäkin on. Joo, pikku välipalapaussia. Otetaan sukset jalkaan, että saa tulee tämmönen ryteikkö, niin saa vähän upottaa enemmän. Ikävästi vaan vettä vähän satelee pikkusen. Ripsii. Lunta se on luvannut, mutta toivottavasti ei nyt oikein vettä rupea sataa. Se nyt tästä vielä puuttuskin. No niin, lähdetty taas hiihtää. Tommosta kivaa kerää pohjaa. Ja tämmöstä suksien nostelua. No joo, nyt on luistanut ihan yllättävän hyvin tuon mehtäosuuden jälkeen. Lunta tai tämmöstä räntää vihimoa vaan. Nyt tullaan tommoseen järvelle tohon, niin päästään siitä yli hiihtää. Matka etenee. No niin, reissu ensimmäiset ihmiset näkyy. 3 kopla tulee vastaan. Käydään jututta. Vaiheltiin kuulumisia. Ne oli porokämpältä tulossa ja menossa johonkin Haaramaalle, kun se nyt oli. Mutta joo, päästään nyt niitten latua hiihtää porokämpälle. Siellä on lämmin tupa, niin pidetään tuumaustauko siinä. Kyllä se tästä. No joo, tämmönen kämppä tässä porukkaa olikin. Ei muuta kuin syömään ja juomaan. Joo, semmonen mökki. Pidetään tässä hyvä tauko. Tässä nyt on 3 hengen seurua. Näytti olevan, niin mutta mikä oli hyvä uutinen, niin menee tonne meidän suuntaan sitten tuoretta jälkeen, niin kelepaa tästä sitten jatkaa matkaa joku useia kilometrejä sitten niin pois huomiselta. Tuon massu täynnä ruokaa taas, piettiin hyvää tauko tuossa. Sai melkein kaikki kamatkin kuivaksi. Lähdetään hiihtelemään tuonne päin Saatiin ilo-uutisia, sieltä tulee Kaljatieltä, mihin meidän pitäisi huomenna hiihelläkin, niin nyt hyvä ahkiojälki, niin kelepaa kyllä lähtiä. Pikkusen tässä nyt vettä tiputtelee, mutta äsken ainakin satoo, nyt ei enää tiedä tippuuko puusta vai mistä, mutta ei se mitään, lähdetään kahtoon johonkin tonne Suolaitaan leiri 2 kilsan päähän tai jotain. Tämmöstä. Joo, ei tuossa tohtinut kuvailla mökillä, siinä oli niin tiivis tunnelma, niin aika semmonen pieni tupa, mutta 4 makuusia siinä oli ja kamiinat ja pöydät niin kuin yleensä, niin oikein mukava ja tosi hieno tuo ympäristö, hieno kuusikko.
Joo, paikoin rupeaa tämmösiä märkiä länttejäkin olemaan täällä. Mutta nyt hiihellään jokunen 100 metriä vielä ja ruvetaan olemaan sitten leirissä alle kilsa. No niin, viimein päästiin leiripaikalle. Tässä on tämmönen pikku niemeke soiden välissä, niin suolla. Tää mä nyt höpöttelenkään. Tähän pistetään leiriä. No se varmaan tuli selväksi, jos tää on leiripaikka, että tähän pistetään leiri. Rupee olemaan vähän väsynyt. Mutta joo, tästä ei enää hirviästi ole sitten huomenna autolle, että olisiko 4 kilsaa, 4-5 kilsaa ehkä. Kalja tielle. Mutta joo, nyt pitää vähän aikaa istua ja sitten ruvetaan virittelemään leiriä. Joo, varmaan riipparin majoitus tänä yönä sitten. Ettei ole niitä turhaa rajannut mukaan. No niin, tässä hetkeksi pistahtanut villapaja sain päälle. Eiköhän täällä taas vettä sajaa. Tää on vähän niinku semmoista, että olisi se nyt kiva, kun talvella voisi niinku luottaa, että on edes pakkasta. Tämä märkää lunta, mutta en mä sillä, että mä nyt valittaisin, että kyllä mä niinku hyvillä fiiliksillä tässä on, mutta kuhaan nyt totesin vaan, että voisi olla vaikka pakkastakin. Semmonen viriteltiin siihen. Kaveri nukkuu siellä ja voidaan istua siinä iltaa sitten. Nuotio ääressä. Keräillään tässä vähän oksia. Joo, ja itelle virittelin sitten tämmösen. Laitellaan sinne sitten riippari alle. Tää on aika vaihtelevaa tää keli. Se ei osaa päättää, sataako lunta vai vettä vai räntää. Nyt se on enimmäkseen tämmöstä märkää räntää. Onpa ne ainakin tarpit laitettu. Joo, ja tätä päivää varjostanut vähän muutenkin yksi kiusallinen vaiva. Perskannikoiden väliin tullut joku hiertymä. Eilen huomasin, että bokserit meni välillä persvakoon, niin siitä sitten tuli joku rakon tyylinen. Niin ei se eilen hiihtäessä vaivannut, mutta rupesi sitten vähän illalla tuntuu. Ja nyt on sitten tänään vähän tuntunut enemmänkin, niin ei ole silleen ollut häviä sen puoleen hiihellä. No, pistetään pihkasalavaa ja huomenna enää muutama kilsa, niin ehköhän se siitä. No niin, pikku kynsituleekki saatiin haalittua tänne näin. Kyllä se oma värkkäämisessä näissä leireissäkin aina on. Varsinkin tuo riippumatto, niin ei se mikään helpoin majoite jos silleen laittaa. Siinä tarppia ja aluspeitettä ja riipparia virittelet. Ai että nyt kyllä rupee kelepaa. Ei muuta kuin vesien sulatteluja vielä ja kunnon ruokaa naamaan. Joo, pitäisikö me ottaa vielä kuule pienet sillet tässä? Pienet sille. Reissun viimeiset. On ollut kyllä hieno reissu. On ollut kyllä. On siinä aina oma viehätyksessä, kun ihtiä saa vähän haastaa täällä. Joo, semmonen pieni masokismi fiilis tulee, että vähän rääkkää itseäsi, kun se voi nautiskella. Joo. Vaikka on se niinku välillä niinku rehellisesti kyseenalaistanut taas, että onko tää nyt jotenkin hienoa sitten.
kyllähän tää nyt pääpiirteittäin ainakin on hieno. Pizzaa paistella. Ruvetaan tuhoilemaan viimeisiä eväitä pois. Täällä olisi vähän kaiken näköistä leipäjuustoa ja makkaraa ja leipiä ja tämmöstä. No niin, veetäpäs vielä leipäjuustot tässä iltapalaksi ja painotaan sitten koisimaan. No niin, meitsi painuu kuule pehkuihin nyt, niin ei muuta kuin hyviä öitä. No niin, hyvää yötä Markokin. Hyvää yötä, Janne. Huomenta. Taas täällä herätty aina 7 aikaa, vaikka kello herättämisen vähän jälkeenpäin, mutta aina se kummasti tuntuu, että herätään täällä samaan aikaan. Tämä kosattuneet on ollut täällä riipparissa. Ei nyt jaksaisi nousta kumminkaan. Täytyy lähteä aamiaisen tekoon ja pikkuhiljaa sitten hiihtelen taas. Joo, pekonia vähän paistellaan. Tässä vähän kahvia jo siemaan. Evästä on kyllä heti, että pärjäisi vielä muutaman päivän vähintään. Sitä ei niinku ite osaa arvioida ikään. No, jos näin päättee loppuun. Niinpä. Mitäpä täälläkin söisi, havui. Joo, tää on aina nihkeetä tää tavaroiden pakkailu. Yleensä pakkauspussikin on niin pieni, ettei aina hirviä änkeiminen. Ja sitten vielä varsinkin tän riipparin kanssa, kun tässä on kaiken näköistä tarkkia ja aluspeitettä ja makuupussia ja tuntuu, että ahkio sen kun vaan kasvaa, kun ei jaksa pakata niin hyvin kuin normaalisti. Jos se nyt muutaman kilsan tässä menisi. Joo, nyt tosiaan pitäisi olla helppo. Menee se ura tonne tielle asti ja varmaan jäätynyt ihan mukavasti. Niin kuin täällä vähän narukki meinaa olla. Eilen kastunut ja nyt jäätynyt. Joo, ensimmäiset 20 metriä niin nihkeitä kuin jäätynyt ahkio ja suppu. Nyt luistaa kyllä mahtavasti. Kyllä mukava kun pääsee tätä kovettunutta uraa vetää vähän loppuun. Niin jää hyvää maku hiihtelystä. No tosi nätti keli jos on kyllä. Tää varmaan aurinkolasit kaivaa, kun rupes paistaa silmää. Meinas kaatua.
on kyllä aivan täydellistä hiihellä. Aivan loistava. Ja no, jos jotain pitää valittaa, niin liian kuuma tässä tulee. Aivan mahtavaa. Hyvä, kun saa nautiskella loppuun asti. Persauskin kestänyt ihan hyvin, että eilen illalla laitoin siihen pihkasalavaa. Silloin kyllä tuntui, että on kyllä aika hellä. Mutta nyt sitten tänäänkin laitoin ennen hiihtoa, niin ei oo nyt vaivannut sitten. Ei oo aivan persiistä tämä homma. No niin, alkaa tie lähestyä. Melkein jopa harmittaa lopettaa kesken, tai kesken lopettaa. Lopettaa, kun komiaa keliä ja hyvin suksi luistaa. No joo, ei kai siinä. Päästiin tähän tielle, niin eipä tässä pari kilsaa varmaan pitää tohon autolle hiihellä, kun tultiin eri puolelle Litojokeen, mistä lähettiin. Mutta tää oli tämmönen reissu tällä kertaa. Oikein hieno ja taas sitä jotain varmaan oppia tämmöstä. Seuraavaa reissua en osaa kyllä nyt yhtään sanoa, kun ei tiedä miten tää talvi jatkuu. Toissa kiva joku hiihtoreissu vielä heittää. Eipä siinä, me lähdetään autolle hiihtelemään. Palataan asiaan ja morjens. Onko Markolla jotain sanottavaa? No comment. No comment, joo. Niin hyvin meni. Eikä enää. Ne sukset risti. Ja myynti. Mutta joo, lähdetään kohti tuota... Mä en tiedä, näkyykö mun pää tässä. En jaksa selittää. Onko sä video vai kuva? Kuva. Hyvä. Tiedän, että mitä mun pitää tehdä. Joku temppu. Olisikohan sitä jotain järkevää sanottavaa? Ei oo. Kuvaappa tässä on jotain videoa, kun savua silmä täynnä. Vaikka tässä jotakin matkaa. Niin. Katsotaan kohta lisää. Joo, hyvin meni. Tää menee sitten videon loppuun. Joo. Vittu kun väestiin. Hyvä kääntää tuoni tietää, että onko pää kamerassa. Oli se jotenkin.